Mennään lehdistötilaisuuteen. Sotkamo Jymy, Kiteen pallo. Otetaan ykköspalkinto ensin estraadille. 5-2, 2-6, supervuoropari 2-3. 2 pinnaa Kiteelle, 1 Sotkamoon. Tosiaan ykköspalkitut aloitetaan. Kiteen ykköspalkittu Jesse Eskelinen, 1 kunnari, 1 tavallinen, 3 tuotua. 11 yritystä, 8 onnistui, 73%. Kulta, kypärä säilyy miehen päässä näköjään tämäkin pelin jälkeen. No kyllä joo, että oli ihan hyvä peli meiltä, jos nyt toi eka jakso jätetään pois. Että se ei taas sit ollut kovin häviä, että ulkona ei oltu siinä ihan ytimessä, mutta hienosti petrattiin toiselle jaksolle ja sisällä 21 tilannetta näköjään, niin voi olla kyllä tyytyväinen. Ja tämä ei ole tosiaan mikään helppo vieraspelipaikka, että todella tyytyväinen voitti. Niin, siinä ensimmäistä jaksosta sanotkin, että siinä ei oltu oikein mukana. Voiko sanoa näin jopa, että ei ulkona eikä oikein sisälläkään, mutta sitten tauolle löytyy ilmettä ja hyvä yksi vuoro siihen ja sitä kautta vähän niin kuin jakso himaa ja sitten sinulta hieno lyönti tuossa supervuoron parissa. Mitä siellä tauolla käytiin läpi? No ei siinä mitään ihmeempiä, että omaa peliä vaan ja pitää parantaa, että ei siinä sen mitään taikatemppuja ollut, että laadukasta suoritusta vaan, niin se riittää. Onko näin, että homma jatkuu tästä etiäkin päin ja Kiteen nähdään isona yllättäjänä sitten tuossa loppukahinnassa? Kyllä, ilman muuta. Löytyykö lehdistöllä Jesselle kysymyksiä? Jos ei, niin kiitos Jesse sinulle hienosta pelistä. Jymyn ykköspalkittu Roope Korhonen, 3 lyötyä, 7 yritystä, 4 onnistui. Miten summaa illan matsi? No ensimmäinen jakso oli meitä hyvää ja loppua kohti sitten huonoa. Eli kyllähän tuossa aika sysimusta vuoro pelattiin tuossa toisen jakson toinen vuoro. Ja myöskin super, että siinä ainakin tein suurimmat osat sitten tilanteestakin tuli sitten tänään, että harmittaa, että pelattiin niin huono toinen jakso yksinkertaisesti ja totta kai tuo loppu harmittaa, että me keilemme hyvin 2 juoksua ja ihan täysin voitossakin. Pelitahti on tietysti kova, sen tietää kaikki ja siitä paljon puhutaankin, mutta vähän peli-ilmeenkin kanssa oli tuossa toisella jaksolla. Toki se, että kaveri lyö siihen 6 yhteen vuoropari, niin se vähän lamannuttaa itse ketäkin joukkuetta. Mutta joka tapauksessa, niin oikeastaan siinä vähän lopahti sitten tekeminen. No joo, totta kai se, jos kaveri sapi hurlumiehen päälle, niin sehän on ihan sama kukaan siellä vastassa. Mutta enemmän ehkä harmittanut 2 ensimmäistä vuoroa tuossa toisella jaksolla, että ne oli meitä niinku huonoja, kun Kite oli sillassa ensimmäisen jakson jälkeen, että siinä ei saatu oikein mitään aikaa. Miten tästä eteenpäin saadaan tämä niin sanotusti unhoitettua ja matka kuitenkin jatkuu? Eli tulevat toinen toisensa jälkeen tiuhalla tahdilla. No sepä se. Paras unohtaminen on se seuraava peli. Kiitoksia. Löytyykö Roopelle kysymyksiä? Jos ei, niin otetaan sitten pelinjohtajat seuraavaksi. Kiitoksia Roopelle. Niin, Kiteen pelinjohtaja Petri Tuua, Jymyn pelinjohtaja Jani Komulainen. Mielenkiintoinen ottelu ainakin yleisön näkövinkkelistä katsottu ja varmasti myös teidänkin näkövinkkelistä. Kaikkea sattuu ja tapahtuu. 5-2, 2-6, superi 2-3 ja aika tärkeät 2 pinnaa Kiteelle. Minkälainen kommentti näin, kun ottelusta on muutama minuutti ehtinyt kulua? No, eka jakso pelaaminen oli sen verran surkeeta, että ei tänne tulle. Ei Sotkamokaan mitään ihmettä tehnyt, mutta oli paljon parempia. Me oltiin niin kuin täydellisen alta vastaajia. Tehdään silloin tällöin hyvä suoritus, mutta eihän se nyt täällä riitä. Tiedetään, että pitää pelata hyvin, jos mennään täällä. Me en usko, että täällä kovin moni on voittanut, mutta kumminkin niin hyvin pitää pelata, jos mennään pärjätä. Sitten toisella jaksolla yhdestä kopparikon liukumisesta, niin siitä lähti. Ja sitten sen jälkeen päästiin taas siihen henkiseen tilaan, että sitten me ollaan oltu ilkeitä sillä, kun me päästään tuohon tilaan. Hyvä määrä tilanteita tässä kumminkin Sotkamo oli vähemmän kuin meillä, että sehän on niin kuin loistu juttu. Tuossa ensimmäisellä jaksolla ärähetkin, olikohan toisen vuoron vai kolmannen vuoron jälkeen porukalle, että nyt pitäisi alkaa pikkuhiljaa jotain tekemään. No, toisella jaksolla, niin kuin sanoit, niin sitten lähti siitä yhden suorituksen kautta se teidän hurlum hei niin sanotusti rullaamaan. Niin, se on vähän, että tänne ei riitä, että ne tullaan kattelemaan ja pelaamaan sinne päin, että pitää niin oikeasti päästä heti siihen ytimeen. Nyt oltiin vähän niin töissä, niin jotkut kokeneemmat porukat on paljonkin ollut tänään, kun joka toinen päivä pelataan. Niin
me ollaan hyvin vältetty sitä, että oltaisiin vaan niin kuin paikalla. Mutta nyt sitten se aukesi, niin sitten se oli kiva loppupeli. Kolmas puolelta molemmat läpilyödit, oliko ne suunniteltuja paikkoja? No Purmonenhan löi väliin ja se meni läpi. Ja sitten Eskelinen pystyi lyömään tuohon. Se on niin kuin suunniteltu, mutta hieno lyönti, ettei sinne, siinä on niin kovat jatkat, ettei sinne huonot lyönti mene. Se oli hieno lyönti. Mites Kitellä matka jatkuu tästä eteenpäin? Tää on itse asiassa, kun me huilattiin se ihan se kauden avauskierros, niin tää on ainut kahden pelin viikko. Et sitten Tampereelle mennään lauantaina, että tässä on nyt niin kuin ylimääräinen vapaa päivä. Ei muuta kuin tsemppiä jatkoa, jos ei lehdistöllä ole kysymyksiä. Hyvä. Kiitos. Hyvää loppusyksyn jatkoa. Jymy pelijohtaja Jani Komulainen. Yksi pinna tänään plakkariin ja pettymys on totta kai suuri, sen näkee kauas. No juu, kyllä. Olen erittäin pettynyt tuohon lopputulokseen ja ennen kaikkea tuohon Roope taaskin sanoi tuossa, että tuohon ikään kuin toisen jakson aloitukseen, että miten oltiin siinä hampaattomia. Ja, sitten onnenkantamoisella koppari joskus liukastui ja joskus ei ja siitä Kiteelle pää auki ja sen jälkeen hyviä lyöntejä ja meillä on hieman hermostunut tätä. Annettiin myöskin Räpylässä sen jälkeen siinä 6 juoksua. Se on kyllä joukkueelle kuin joukkueelle, jos antaa 6, niin se on vaikea paikka sitä kasata itsensä. Ja nyt me ei pystytty sitä tekemään tänään. Ja täytyy sitten myöskin sanoa, että ei Kiteen niin vahingossa ole tuolla sarjasijoituksella noin ylhäällä. Että sen jälkeen, kun lyönti lähtee käymään ja peli kulkemaan, niin pelaavat erittäin hienosti. Niin. Oliko jopa niin, että ensimmäinen jakso tuli jopa tietyllä tavalla helposti? Jäikö sitten vähän latinki päälle tai latinki pois tuohon toisen jakson alkuun? No tämä vähän on meillä ollut sellaista tämä homma nyt, että vaikka voitetaankin otteluita, niin jos me mennään johtoon muutamalla juoksulla tai joskus jopa 5 juoksua johtoon, niin sitä vähän niin kuin oletetaan, että tämä oli tässä. Ja en tiedä sitten, oliko se eka jakso sitten kuitenkin oli niin selkeää meidän hallintaa, että se sitten taas tuli sellainen hyvä olon tuonne puseroon, mutta olkoon tämä hyvänä muistutuksena siitä, että tulevissa peleissä niin hyviä joukkueita vastassa, niin pitää pelata koko peli loppuun saakka. Niin, 3 pitkää vihelyksää ja se loppuu. Pesäpalo-ottelu. Kyllä. Löytyykö Janille kysymyksiä lehdistöllä? Mikäli ei löydy, niin kiitoksia. Lehdistöllä sun päätä. Kiitos.